Mitä hittoa, saa vaan sit ton oven vielä uudestaan. Nyt se meni kiinni. Pystyykö se avaamaan mukaan? En kai. Ei mitään, se on kiinni kyllä. Mä pistän ulokkoon trollossa. Joo, jos mä nyt mitään kerkiä tehdä, jos se kuolla. No jos vaikka netti lähtee. No joo. Joo, koetan paikallista. Saattaa olla hyvin kaukana. Onks sulla se laserresignaattori? Ei jää. Okei. Se ois kyllä ollut frogfootia ajatellut loistavaa. Joo, ja sitten näkee sensorissa tuota, että mihin siirretään. Niin, totta. Nolla 5-5 katoin äsken, mutta en havainnut mitään sen. Joo, mä välitän tuon tutkakontakti. Heko havain tuossa jossain matkan varrella 4-8 kilometrin päässä 3 kappaletta tutkia mahdollisesti ilmatoimintaan liittyviä. Selvä. Ei tiedä tyyppistä. Jos on ilmastoryntää, niin saattaa hoitaa pois. Mitään. Mä katon tuota tietä nyt tällä hetkellä lähinnä. Sen reunuksiin. Tää mitään hakee korkeuden. Laitoin tutkan päälle. Nyt pitäis alkaa näkymään. Joo, näkyy aika runsaastikin. Mikä tuo on tuo 60? Mä näen hulissa itseasiassa. Se oli tosta vielä 60. Eiks noin suunnassa 60 noin kohteet? 50? Joo, 40-50. Nyt on 2 kappaletta T-vaunuja. Kun näki koska tulla teko nää T-vaunuja tuota, saadaan me ampua näitä. Kyllä ei osaa. Tenkää. Arpala. Tenkää se lupo ottaa tän. Se voi olla, että se vaan seuraa tähtäintä se on. Mä niin se kaatoi jonnekin se olisi. Osuma.
aloit just ennen osumaa, niin tota näköetäisyyden ulkopuolella, niin en nähnyt enää. Meni ohi. Joo, vielä se varmaan saa nostaa. No mulla on 5 tonnia, että... Ai se mut niin kauan sopii. Joo. Mutta mä en näe tossa lähempää. Mua vähän huolestuttaa, kun mä en näe tossa lähempää mitään. En etes lämmöllä jalkaväkeä. Mikä se meidän kolonna tämänhetkinen sijainti? Tuossa etuasemalla, melkein alapuolella. Jos pitäisi olla 2 kilometrin päässä edessä, jossain pöpelikassa. Tutka. Joo, kyllä hävittäjä yrittää ottaa lukkoa, mulla tirisee tarisee. Määrittää mistä päin. Negatiivi. User joined your channel. Karvo verran alle 2 kilometriä suoraan edes. Omien jokkien lähellä. Nyt on maatutkan mukaan sen etumaisen ajoneuvon, oman ajoneuvon lähetty vielä tässä olla sen vihollisen tutkaan ehdolla. Nyt näkyy jalkaväki. Ajoneuvo, mutta en ole varma, onko se oma vai vihollisen. Näet tuota tietä kunnolla. Onko meillä omaa jalkaväkeä metsässä? Tien oikealla puolella kysy. No, mä kysyn. Heko, kyppi. Heko. Onko jalkaväkeä jalkautettu metsään? Ei oo omaa jalkaväkeä vielä siellä. Mä koetan tulittaa, jos passaa. Anna mennä. Heko tulittaa metsässä jalkaväkeä tien oikealla puolella. Lukko, käännetä pois. Se on hävittää näkeminen. Vittu kun ei oikee, ei ilman lämpöä nähnyt ollenkaan ja lämpöäkin aika heikosti. Kysymme taas hävittää. Ui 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 ui, jätkä jarruttaa, että paska tulee on. Edessä ilmeisesti kello 12 nyt. Joo. Mä en ymmärrä minkä takia mun flaggeri tekee hetken kun se mun minä äänen. Toista mikä pitää muinaa. Tekee semmosen murahduksen äänen, semmonen niinku kännykkä olis jos ollaan suojamassa äänettömällä. Ehkä se on tutkan varot joka odottaa tuosta silkoista tai lähi-ilmatorjunnasta. Ok, sit kuulostaa erilaiset teet tutkalukitus. Joo, eli puhut tutkasta yhdessä on. Tää selvä, kiitti. Ap, lukko! Käännätkö? Ei tarvikaan kääntää. Neljä. Neljä saa tiestää suoraan itse, tonne siis pitää vähän vasemmalle kääntää. Hyvä, kiitos.
Joo, no jatkuvasti on meitä niinku piirun vasemmalle ja oikealle niin edelleen. Ei oikein näe, että miten tuo tykki menee suhteessa tähän kameraan. Kaikki. Onko siinäkin joku zero-wingi olemassa? Joo, tavallaan. Mä en oo sitä jukea, se auttaa. Heko, ilma. Heko, kuule. Jos mä tajun sen perseeseen, näettekö te mistä se ampuu? No, tuskin. Ko. Heko tiedoksi, että oikein omaa jalkaväkeä ei siinä. En tiedä oikein kommenttista. Kuulit? Kuulin joo. Näetkö sä mihin mä ampun tuon? Eikö kut? Siitä vasemmalle mihin osumat tulee. Vähän, joo sinne. Niin siihen rakettien perhänä sitten. Siellä on tosi paljon. Aukio. Joo, siihen aukioon ja sen aukion toisella. Vasemmalle. Just, hyvä. Täysosumia. Käännä pois. Kiitos. Rinta. Siinä tosiaan joku 2 kilometrin päässä suunnilleen on semmonen, joka pitää meitä. Joo. Mä en vaan havaitse sitä. Pitää... Mä en tiedä auttaisko, jos tulis täältä sivusuunnasta tai... Tulis niinku pohjoisen puolelta tai etelän puolelta tai jotain vastaavaa. Kymppi. Ilma. Tuossa karttaa merkitty piestään, niin siinä kohtaa ottaa lukon tosi kova ja nopea. Todennäköisesti siellä on jotain IT. Omaa PTR näkyy tuossa tiellä. EK10. Se jalkaväki siinä oikealla puolella mentässä, niin me ollaan kyllä nyt HK avulla ainakin niin melko kovasti sitä möykytetty, että uskoisin, ettei siellä monta äijää hengissä ole varovaisuutta. Ah, tais mennä oma PTR justiin paskaksi. Joo, komennoin tuota North puolelta tuli tulta. Seuraava temppu varmaan saada se ID ampumaan ja selvittää sieltä sen. Joo, vittu mä en näe mitään. Kun PTR meni justiin paskaksi, kun mennään North-West puolelta. Kuulitän sä itekin. Joo. Nyt näkyy joku ampuu tulittaa tuolta metästä, mutta sitä ei näy sitä metässä sitä tekijää. Varmaan tulitti Legoa. Eli siinä on vaunu nyt tossa metässä. Saatana kun mennään sitä. Tuolla jossakin, mihin mä ammun, niin siellä on jossakin vaunu. He, vaamasti, kun se siirrytään. Kyllä, vasemmalle mettää ammutaan teille suojatulta. Siinä on jossakin ilmatorjuntavaunu siinä vasemmalla mettässä, tai joku muu vastaan. Olen. Eikö kuule? Näette mihin se oma PTR tuhoutui. Siitä tien norttipuolelle saa ampua. Kuitti sinne me ammuttiinkin ja siellä on joku panssarivaunu, joka tulittaa Legoa parhaillaan nytkin, mutta me ei nähdä sitä vaunua metsän takia. Ilmeisesti silkä tai vastaava ampuu tosiaan eilen tehdä pilotteita. Joo, väistelen. Kurilla tuosta vasemmalla puolessa näkis vähän. Joo. Heppo, oliko se silka tuossa tien vasemmalla puolella? Kyllä. Kyllä joo, se on siinä parikymmentä metriä
tiestä vasemmalle noin 500 metriä, 3-500 metriä teistä eteenpäin. Tuolla nyt näkyy, kun se osui puuhun. Nyt mä tiedän tarkan paikan, mutta mä en näe sinä siinä. Vai kurkettaa. Mistä vaikka panssarilla päästä pipuun? Joo. En mä näe sitä. En näe. Se on vaan niin... Se on niin tiukasti mettässä, että ei auta mikään. Ei näy. Pitäis olla panssari vaan pistämässä se lihoiksi. Joo. HK10. Ampuja pystyy paikallistamaan sen vaunun kyllä, mutta en näe niin paljon, että pystyisi ampumaan sitä ja tuhoamaan. Se vaan on siellä mettässä niin keskellä. Joo, älkää ampuko sinne alueelle, vaikka lähdet tuhoamaan sitä. Kuitti. Ei, nyt on silkka näkyvissä. Eri silkka. Varmaan saadaan se tuhota. Joo, toi on tosi kaukana. Ootas, mä katon etäis. 3,6 kilometriä ampun. Pam! Osuu. Katsotaan mitä se kävi. Ei tuhoutunut ammun uudesta. Korjaan, tuhoutunut, räjähti justi. Jesmä. Kymppi heko tuhos yhden silkan 3,6 kilometriä. Sen lisäksi seuraava kylä tietä eteenpäin sen peltojen jälkeen vasemmalla puolella panssarivaunu rakennuksen takana. Yritetään tuhota. Selvä. Nosta pikkasen. User joined your channel. Voit merkitä karttaa sieltä käskeltä. Kun iskee siitä. Joo, se ei strippi. Täysosu. Odotellaan, katsotaan miten sille kävi. Ammutaanko meitä? Ei, minun tietääkseni. Mä sanoisin, jos tietää. Eikö jotain savua ilmenee aina välillä? Ammu toisen laukkauksen. Mä veikkaan, että on pilviä mitä ilmenee tässä. Voi olla jo. Taas täys osuma, katsotaan miten se käy. Hyvä osuma, hyvä osuma. Vaihan tykkii, siinä tuli miehiä. Kovaa tuli tota ammuta ilmaa täällä, saatana perhelompen pohjoispuolella. Perkele, vahingossa laittoon 2 ohjusta. Toista leko. Joo, se meni ainakin sen jalkaväkisiin. Kovaa tulitot perhohopen ja Otter tekin välissä.
kova IT-tuulta. Good. Kyllä yhä kanon siinä. Good. No niin, kuulet. Siinä on jalkaväkeä siinä, tonne minne mulla menee luodi, kun mä en nää tiedä näetkö sä niitä. Niin. Siinä on sen rakennuksen molemmin puoli on jalkaväkeä. No vaihan... Panssarilla pääsevät ammukset ja musta tankkia vielä. Just sinne, täysosumia, aivan loistavaa. Pisti ainakin saman postinumeron. Joo, oli aivan niinku niin täydellisiä. Mulla on raketit loppuksi. Joo, antaa kohta lisää roinna. Kokeilen osu tuon panssari. Ei. Pistän vielä pari ohjusta kertakielon päälle tuon tankkiin. Niin... Se ei nimittäin palaa vielä. Mä luulen, että se vauriautunut. Nyt rupes palaamaan. Missähän... Aa, tuolla on ne tota... Kaks tankkia kauan. Heko. Leko. Heko, kuule. Tossa Crosslinden 71 teidän välissä on tällainen AA-alue. Mulla on niin pahat lukot tulee, että mä oon pakko niinku reagoida siihen. Mä löydän missä se on. Kuitti. Toivottavasti kun vielä sijainit. Eli Crosslinden 71 ja teidän välissä. Mä saan ilmat, mutta on ilmat niin kovat lukko sinne, että niin mä oon ottanut ampuskin jotain. Aha, okei, näin lähellä. Joo, selvä. No varmaan liikkunut, kun me yritin ampua yhtä, niin se varmaan tekoilu heräsi ja lähti liikettää. Selvä. Ne vaunut on molemmat tuhottu. Toisesta seisoo miehistä pihalla ja toinen palaa sillä kaukana. Joo, pelkästään tuolla tutkalla tuohon oikealle, tuohon. Rakonen ilmoitti tuohon. Joo. Täällä kuulemma pitäisi olla jotain, mutta mä kyllä... Ehkä dragoni puhuu ihan omia. Ota katto. Eikö on verran kattaa sen ensimmäisen silkaan, mitä mä silloin aluksi ei pystytty ampumaan. Sinne tien oikealla puolen aukien jälkeen meni pohjois puolelle. Selvä. Ja mä käännän takas vasemmalla. Joo, me voitais hakkeen lisää urkulaa, ei oo ku yks ohjus enää jäljellä. Mä en näe maaleja tässä vaiheessa. Kokeilta katsoa siihen sitä uudestaan tätä silkaa, mikä oli siinä aukion pohjoispuolella tai toisella puolella tästä katsottuna. Sehän pitäisi olla tien oikealla puolella. Joo, mä näin lämpöä äsken, mutta mä luulen, että siinä on omia, niin ne varmaan yrittää ampua sitä VST:llä. Mä luulen, että ne osuu johonkin. Se oli se lämpö. Ei, siellä se ampuu tuolla. Lähti. Osuma. Heko ampui silkaan näin, että oma mies oli sen verran kaukana. Tuhoituko se? En ole varma. Osuma ainakin tuli. No. Ehkä savua.
omasta miehestä norttiin suoraan se silmä. Joo, ammukset loppu, näitä oli se. Jees, go mennä reaktiin. User joined your channel. Zero. Ei tarvi kauan hakea niitä ammuksia. Ei, kun ei kauaks lähe. On toi vähän semmonen, että niinku tuo maasto tekee semmosen, että vaikka tuntuu, että tää on Hekolle täydellinen paikka toimia, niin tota... tahtoo olla piilossa. Ja he koilmas. Se on. Tie oikealla puolella kylän kohdalla on tota porukka. Missä ne omat? Ehkä omat on suoraan edes tossa metsän keskellä olevalla tiellä. Joo, sieltä tulee luotiakin näköjään. Voipa saa ammua tonne. Ne täällä. Se merkko silmä on puhuttu, poista merkkoa. Lekamaat, pitää käydä korjaamaan. Tuntuu, että olisi mukava, jos olisi se kaimani alla. Eivät perhana kuole haeksplosiivista, vaikka olemme lähellä kiinnossa. Toki muu pisti seisoo tuolla puun juuressa, eikä sulla. Peli se ympärillä, mutta jatka vaan se tilistä. Kymppi, leka. Nyt on sun aivan pieräinen puun, ja silti se seis. Heko, leka. Rupen suorittaa korjauksia. Mua ammuttiin hulli hengiä instipaskaks.
pääsin laskeutumaan vitumasta ääreestä huolimatta. Pikkasen puu eessä saa vähän osua. Ah, jäi vajaaksi sittenkin. Nostatko hieman? Oma uotti lähti tästä testiin, vihollinen varasti sen uhokkaa. Joku kuitti. Sano ku ois osu. On osu. Ai lähti isä. Testiin. Takaisin päin. Olihan ilmaisulta varmasti vesti. Älkää ampuko siihen nyt, jos meillä ei meijä lähde. Kymppi toistatko äskösen? Et saanut selvää. Älkää ampu. Kuitti heko ei ampu. Siinähän se menee. Nyt se ajaa vestiin tietä. Nyt saa ampua. Näetkö se melkein meidän pohjaa? Kurva saavuttaa. Heko, leko. Vettä on kaupungin päälle ja pyörähä sitten ympäri tonne southeastin. Heko. Kysymys kuuluu, missä on korjauspiste? Taitaa olla niin, ettei välttämättä olessa. Selvä. Eli lento ja parasuutti omien kavereiden joukkoon. Tai rajaatat sen koneen siihen spoonaan sen mielestä. Joo. Mennään sitä pirun autoon. Rahkonen pahdeen. Tankkasin koneen, otin kovaa tulitusta. Mulla on kone paskana. Pääsin laskeutumaan vitumasta erinästä huolimatta. Ei, mut meinaa jatko sen lentokoneen lenteen. Ollaan niin lähellä jo tässä. Jatka lentää, väreitetään paskaa. Toi on se eteläinen silta. Mä mentiin jo sen pohjoisen silan yli. Siinähän tiellähän se aina. Anna suunta jo sinään sitä. Sehän ajaa tota tietä pitkin, mitä noi omat meni, niin se ajaa taakse takaisinpäin sitä pitkin. Se on, meni tosta pohjaa yli. Nyt se on siinä jossain ees. Näkisin sen. Näe sitten. Ja mitä tutkijan sanoo mitään. Voi olla, että siinä on pelkkä yksi äijä vaan. Käänny sun puolelle ympäri. Mulla on PTR. Äsken mä näin sen tossa tiellä, kun mä katsoin vaan niinku... Otin tähtäimestä pään pois ja katsoin itseä pihalla, niin se näkyy se ajeminen. Mihin sulla se meni? No se ajoi siinä vaiheessa southwestiin tota päätietä pitkin, mitä omakki on kulkenut. Mutta sittenhän Make huuti, että se kääntyi southiin. Mä en kyllä näe sitä missään. No onko tämmönen etelänpäässä? Ei se kyllä kovin kovaa kulkenut, että mä uskon, että se kauaksi menee. Se on vaan ajanut johonkin tuohon tuskaan tai jotain. Tässä on edessä joku ajanut kutkapaa. En havaitse.
pääs meiltä kyllä se uatsi nyt karkuun. Mä näin sen hetken tuossa tiellä, mutta en päässyt ampumaan sillä ja nyt se on meillä kanssa. Se on tässä meidän asemista, että täällä lähdetään ampumaan. Okay. Eli se on tuossa risteyksessä. Risteyksessä on omat. Okei. Okay. No, hän on se taas korjata. Sulla tulee oma panssarivaunu nyt jo ja... Aa, tuolla se on. Nyt mä näen sen. Ei kun toi on... Onneksi rupesin tarkistaa ennen kuin ammuin. Se onkin se meidän kuorma-auto, joka pitää saada ehjellä perille. Aa, nyt se palaa tuolla risteyksessä. Ilmeisesti Eko 10, ilmeisesti toi Watsi on tuhottu savupatsasta usein sen. Ei vasta mitään. Itse asiassa ei oo silka vaan kaksi panssarivaunua. Silka on tuhoutumassa. Yritän sitä etumaista. Osu. Tänkin maissa. User left your channel. Etumaana räjähti. Sensorista. User joined your channel. Aha, nyt näkyy vaunuja tuolla kauempana. Neljä pistä 8 kilometriä, toimittaako ampua edes vielä? Kokeile vaan. Kokeilemme rajojamme. Tässä on vielä 4 muuta kohdetta. Toisenkin osu. Joo, kympyri nousi ylös. Tilanne. Niin, kun on kuittaa, että on aika kauan sillä paikalla. Joo, oliko se episodi? Leko, Heko. Korjaan, Heko, Leko. Heko kuule. Orbista on 1 FPS-ongelmaa tuossa lopussa. Toivottavasti ihan sama. Nyt on FPS koko ajan 10 alle, vaikka mä oon jalkamiehenä täällä näin, niin mä siirryn rivijalkamäiseksi. Sai tuhottua jotain. Ei koko.
voitko ilmoittaa eteenpäin, ei kuulu tonne kympillä asti, niin mä menen hetki, mä kävelen sinne. Selvi. Eli Lego välittää Legon viestin kympille, Lego siirtyy jalkamies. Yksi FPS takia. Tietokoneen performanssi on meille. Joo, jatka, men 1-2-2 siis. Minkälainen sulla on FPS? User joined your channel. Oikein hyvä. Sama mulla. Mä ainakin ottaa huomioon, että mulla on vielä listassa kanssa 5 kilometriä. Joo, mulla on kans tota... Itse asiassa objektit on mulla 5 kilometriä ja vielä listassa on jotain 7 kilometriä. Aha, joo. Tota... Mä en näe siinä niitä muita kohteita, siinä on tota niin, niin siinä missä palaa se vaunu, jos sä näet sen tuolla kauhean. Vähän vajaa 5 kilsaa. Niin tota, siellä on kylää siinä vasemmalla puolella ja ne ilmeisesti ne objektit ainakin tutkan perusteella olis siellä kylässä. Okei. Mä en näe sinne kunnolla. Joo, tuossa on tutkan mukaan myös lähempänä mahdollisesti joku ilmatoritulaja. Niin, kuten näkyy olevan. Missä se on? Suoraan edessä, ehkä 2,2 kilsaa, 2,4. Joo, siinähän on silka, mutta se on tuhoutunut. Siinä on myös ne kaksi vauvaa, jotka tuottiin tuossa äskettäin. Jotta sä merkkasit mulle vauvaa. Onko toi, ei toi on kolmasta vuotta vauvaa, onko se silka? Se on perhana ehjä silka. Anna. 2.2. No summa. Palaa. Onks? Hyvä. Siitä eteenpäin kilometri. Ihan pieni pieru vasemmalle on toinen ilmatorvintaa. Se saattaa olla joku tuhotun ajelman vieressä. Joo, onko se toi, jota mä oon luullut bunkkeriksi aikaisemmin? Mäpä sit lävätään siihen ikoniksi, mä meinasin jo aikaisemmin ampua sitä. Siitä ihan pieni vieru meitä lähemmäs saattaa olla, kun ei he ajanut vielä. Joo, siinä on tota... Mä näen tutkassa, mitä se tarkoittaa. Mä oon noita kahta tankkia ampunut vaikka kuinka kertaa. Koska se on kumpikaan niistä. Koska tossa mettässä sitten jotain. Sammu tota toista tankkia aina kerran, kun se on siinä. Tällä on selkeä voi mennä lähemmäskin. Ei se millään voi olla kumpikaan noista vaunuista, niistä seisoo miehistökin pihalla ja piiput roikkuu alaspäin. Siinä on jotain muuta tossa. Se on mettässä tai jossain semmossa. Se on piirun verran lähempänä ja vasemmalla, niin kuin onkin tosta palaamasta. Joo. Se on siinä mettässä. Jos pystyt siirtymään oikealle. Mennään oikealle. Sä oot iistiin päin. Kääntymään vielä sinne samaan suuntaan. Ollaanko liikkeellä?
pakko kuittaa. Taas on jotain savupiirihässäkkää. Ees, noin vitsi se on. Joo, nää on pilviä. Kuinka pirun korkeammalla me ollaan? Melkein 700. No niin just, liian pilvinen päivä. Joo, en mä näe, pitäisikö se merkitä kartta? Noitten kyljen puolessa välissä oikealla puolella siinä on tommonen niinku tuolimuotoinen etelästä päin katsottuna tuolimuotoinen tie, systeemi, pieni hiekkatie. Jos merkkaan kartta, että siinä on mahdollinen passa. Meidät olla kyllä nähtynyt hiljaiselta nyt. Itse asiassa mulla on niin korkealla, että mä näen nyt paremmin siinä, että mä pääsen tsekkaan sen lämmölle. Siellä on ainakin tien vasemmalla puolella yksittäinen jalkaväkisotilas. Siinä risteyksestä juoksee vasemmalle tietä pitkin. Eihän siellä omia joukkoja ole. Ei, no niin lähellä. Mistä vaan kanunas? Heko yrittää eliminoida heti, kun saa uudestaan näkyviin rakennuksen takana. Oma T90 on Peter Hoffenis. Käännä vasemman. Kiitän. T90 kuuntelee pitkään nyt. JV-sotilas eliminoitu. Kyllä pitäis olla kuvaus. Peruta 100-200 metriä vasemmalla puolella tuhottuja vaunuja. Tiedoksi. Vaan passarivaunu. Siinä 200 metriä eteenpäin tuhottuja jalkaväävaunuja ja vajaan kilometrin päässä on myös tuhottuja vaunu, mutta siellä voi olla yksi ehjäkin tarttana. Se on merkitty sen kartta. 7, kovana 7, vehjä vaunu, mä tien vasemman puolella, tuhotaan. Mikä siellä on? Järjik 7. Mä, nyt se poksa. Tiedätkö mitä se oli se ehjä vaunu? Joo, mä vähän epäilin, että se on niistä lähin se. Joo, mut se on semmonen vaunu, josta miehistä on hypännyt pihalle. Mä en tiedä miksi se näkyy ehjänä edelleen. No, koska se oli ehjä, se ei ollut tuhoutu. Joo. No, nyt tietää. Joo. EK-kyppi. Ui saatana, nyt meni omaa vaunun paskaksi. Ottiko kyppi osumaan? Meillä hajosi. Kärkivaunu hajosi. Heko ei edelleenkään näe siinä kohteita lähiympäristössä, ei jalkaväkeä näkyvissä, eikä myöskään tietääksemme vauvia. Mä kuulen kiertää myös vähän mennä. Menettiin me molemmat. Kutka näyttää, että kaksi ei jää ajelevaa, mutta toinen voi olla maa. Nyt näin. Toista kympiä.
pysäät. Se mikä noi ne kärkivaunut tuhosisort on tien vasemmalla puolella. Saa tuhota. Joo, Heko näkee ammun. Jalkaväkeä kulkee just sinne. Jumalauta, se tyyppi tarinnos korkealla. Niinpä teki. Se lenti tuonne pellolle sammelkin päälle. Ja varmaan kaksi kertaa näitä puhutte korkeammalla. Heko on ilmeisesti tuhonnut sen kyseisen vaan. Joo, kyselen. Siinä juos siinä pellolla, Heko tässä siis. Siinä pellolla juos myös jalkaväkisotilas, joka oli sen vaunusta Northeastiin. Oletan, että se oli vihollinen. Se paunu on tuohon. Meidän pitää tehdä paljon enemmän tota, että me kierrellään näitä metsäsarkkeja tästä mukaan, kun me saadaan tuo IT tuhottu. Joo, totta. Mennään tämmöstä siksakkia vähän tuohon toiseen kylään asti. Ihan tosi varovasti. Katsotaan aina välillä, ettei kolmannessa kylässä ole IT. Kaks vaunua näkyvissä tiellä. Ne on ne, mitkä mä aikaisemmin ammuin. Tää kylähän oli semmonen, että siellä on jotain. Hei, nyt seis PMP ja jalkaväkeä suunnassa 063. Mulla on catch a fish plop. Pistän tykillä sit. Mäkin näen sen siis. Pistäpä raketeilla, menehän se sinillä paskassa. Nää on sitten vähän niinku sinne päin. Joo. Yks käy jo surkkaan alla. Pistä HE. Join your channel. Tää se jalka näkyy sen. Kuolema tota jalka näkyy. Aivan kuolema tota jalka näkyy. Mä oon jotenkin tukannut tonne, sen ei oo vielä spoonannut. Ah, siinä on toinen PMP siinä kylässä kanssa, siinä on monta PMP. Me voittais mä kahkeen ohjuksia. Joo, riarmaamassa. Aloitetaanko me siitä, että pistetään nuo bemarit paskaksi? Joo. Nostiko pistetään mukaan tai mihin liikutaan? Siellä on tuolla oikealla puolella tietä myöskin bemarissa nimessä. Heiko kuka?
Käytä kahvurkun katso sen edes, onko mitä yllätyksi luvassa. Vaikutamme juuri seuraavaan kylään. Tässä on. Joo, merkattu nopea MP ja tehon. Joo. Joo, kyllä no, siis nuo ei oo spoonannu vielä nuo jalkaväki. Ne ei kuole vaikka ne... Onko mun vaunumiehestä nyt siellä kylässä? Okei. Okay. Joo, täällä on pari henkeä varmaan. Näkyy toinen pema, niin kuka taas siinä on. Tuo äskenen pemari siis palaa tuolla. Yks pemari. Siinä on vaikka kuinka helvetisti sitä sakkia. Kaikkea mahdollista. Tutka muka. Heppo, ollaanhan liikkeellä. Aa, tuolla. Eikö kuttaa? Hieman vasemmalla pemari, mutta taitaa tuo ohjus kääntyessä. Omat on tosiaan alapuolella ja nyt lähtee liikkumaan sinne päin. Joo. Joo, näköjään hyödyttää tota ohjuksen ampumistakin, jos kopteri on sinne päin. Se, tuo laaseri ei toimi, jos tota... ei oo tota kopteri sinne päin. Pystyy ampumaan kyllä, mutta se on epätarkin. Joo, se varmasti kamera kääntyy enemmän kuin mitä se ohjus pystyy kääntymään. Nyt on kolme pemaaria tuhottu, siinä on vielä. Nostappas vähän ylöspäin, katsotaan saa näkyä. Tuossa ainakin näkyy puitten takana, siinä on äijiä seisoo, niin siinä on varmasti pemaaria. Tuolla puitten seassa on yksi pemaari. Sitten ainakin ne pemaarit pyyhkii pois, niin sitten voidaan rakentella ja tykillä viimeistellä nuo tuo jalkaväki, kunhan se herää. Joo, ei näy vieläkään. Otapas tuota niin oikealle hieman, ihan silleen streippaan. Tuolla onkin yksi pemari katoamassa katon taakse jotain kuulunut. Käski, tai pyysin sinua oikein. Jatkaako vaunu kärjessä? Kyllä. Ja mulla on väärä kanava. Ei sinun kun jalka väkee pelkästään, ei sinä haukka sitä pemaria. Aivan. Vielä niin kaukana, että ne ei niinku spoonaa liikkeelle vielä tältä etäisiä, että kukaan noista. Tää on vähän OP silleen tää kopteri. Niin.
Aa, tuolla. Pysäätäpäs. Ihan karvan verran vasemmalla, niin mä saan sen laaserin. Hyvä. Polu luuli nähneensä vasemmalla jotain termalin. Oi, tuohan on elossa vielä nuo kuule. Tankit. Ammutteko jotain? Kyllä. Seuraavan kylään Polu ja tuota. Joo, ei arvuuteltiin vaan tuota, että mikä räjähtelee. Huomattu varmaan kartassa teidän oikealla puolella tällä hetkellä merkitty noita tuhottuja vaunua, että siellä saattaa sitä miinistöä kulkea. Kyllä. Siitä hyppäs miehistä pihalle, mistä tästä on toisen. Kolon seis. Hyppysä. Tanketta pelolle. Vaunu ottaa pellolle, että nähdään jotain. Tero. Jos se on turvallista, mä tiedosteltaisin sit kyllä pelkää ajatuksen suihin. Yritän kattoo, että missä noi on noi oma. Tai kyllä nää niitä. Onko ne tullut tosta kylästä eteenpäin? On ne tossa just tuhottuja vaunuja valmiinkin. Joo. Suunnilleen kello 11 siitä vasemmalla. Joo. Nyt on toi jalkaväki herännyt tuolla. Nähän on nyt kuollut jälkikätten näköjään. Ai jaa. On niistä osa kyllä vaan matalana tuolla maissa. Pitäisikö laittaa targetti? Mäpäs annan sulle suutiman tuolla parilla valon tuolla tykiammuksella. Tankki palaa takas siellä. Onko turvallista edetä vai? Meniköhän nuota sinne asti? Ei mene. On turvallista edetä. Vasemmalla sinne. Ja vähän kauemmaksi. Jään ymmärtää. Okei. Voin ottaa 10 metriä taaksepäin huomio. Enemmän vielä. Ei näe mitään. Jatketaan. Joo, en laita enempää raketteja. Selvä. Mä situn kello 9 on tuommoinen joku ID-laite. Kannaan.
Jos sen hoitais pois, niin antais meille ehkä liikkumavaraa tuolla kylässä. Joo, mä vaan näkisin sen. Yli kuulee 2 kilometriä suoraan edessä. Saattaa niin kilpeä peliä siihen täysin. Kuulen 2 kilsaa meidän suoraan meidän edessä on tuossa keskellä peltoa. No onhan siinä jotain. Siinä on perhana silkka. Katolla. Ja 2 vaunua. Ah! Väärä ase. Eiko kuule? Pystyttekö tarkastaa tästä meidän sijainnista suuntaan 21, mitä siellä on? Toista suunta. Kolonan päältä 21. 21. Putti. Siis 021. 021. Lämpö jäisi kirkon edessä tulla. Kuulitko äskeisen? Kuulin. Sitten kun hyvissä suunnitellaan tuo kylä. Kuulti tarkastamaan. Omien sijainti. Tuolla. Kirkon luona pitäis olla jotain lämmintä. Suoraan edes. Mistähän se kirkko on? Siinä kylän vasemmassa laidassa meistä katsottuna. Vähän siellä peremällä. On siellä jalkamäki. Sitä Pemarista, se Pemari on tuhottu. Joo, se jalkaväkeen vaan. Kuulemma on jalkaväkeen joo. Tuhotusta ja Pemari. Poistaa tyyliin. Eteenpäin. Hieman siitä oikealle on jalkaväkeä makoille varmistanut tuon painon. Kärkimmäinen vaunu menee 13 kilossa eteenpäin hitaasti. Mitäs me muut tutkakontaktikin on tuossa? Joku liikkuu, Pemari liikkuu tuolla. Tuossa suunnassa. Kuorma on tuo oikealta räjähtiöltä tuolla pellolla. Tuli sieltä terästä vai? Pemari on pysähtynyt, mutta mä en tiedä, onko se kuollut. Tuossa on just niin tuonne katos tuossa eessä. Mutta ainakin lähti kuski siitä päin. Miehistä jäsen. Mikä on kyllä tilanne? Oma PTR tuhortu. User left your channel. Mohdetaan vähän kuvakulmaa tähän tuonne. Kenet ampuu? Joo, tuossa tiellä on jotain jalkaväkeä. Toivottavasti kyllä vielä. Oletko joku kone tykkii? Joku kone tykkii, kuule mä ampuu meidän. Oma PTR tuhoutu. Siellä kylässä useita PMP-vaunuja, joita me ollaan tuhottu sinne. Siellä voi olla jossain vielä joku äijäkin.
yksi ehjä siellä mahdollisesti on, mutta se on kyllä niin kaukana, että ei pitäisi pystyä ampumaan sinä teitä. Selvä. Saipaan. Nyt näen yhden konetykin, joka ampuu teitä. Koitetaan vaikuttaa. Eli siellä kirkon luona. Meillä on se PMP ja sitten on PTM. Siirrä vähän oikein. Hyvä. Nyt tulee. Voihan PST-ammuksia ei oo enää oo yksellä. Se vaunu siellä ammuttiin. Saas sen nyt hajaa. Kärkivaunu ammuttiin vasemmalta. Telas on osumat, voidaan toimia silti. Nyt se palaa. Kirkko luoda ampuu. Heko on tuhonnut vaunun. Selvä. Käännätkö oikein Pemari keskellä kylää kerää porukkaa kyllä? Kuinpalan jo tuhottu ihan ajoneuvoja. Nyt oli liikaa oikein, kun vasemmalle tarvii. Se toinen oikein. Kuitti siinä, joo. Ei olla nyt otettu tunko, äskeinen PMPtä. Mitä meitä ampui, niin tuhottu. Siellä on ainakin vasen yksi ehjä. Vähän hittiin, mutta ollaan, päästään liikkeelle. Heko ilmoittaa, siellä on ainakin yksi ehjä Pemaari keskellä kylää vielä. Kuitti, pidetään silmiä auki. Vaunu seis. Aamulla panssarilla pääsemiin ja sieli äijät kiipeen kannan. Siitä huolimatta. Nyt se lähti liikkumaan. Nyt taas tulla miehistä pihalla. Soo elä vielä jalkaväärän terveesi. Kuullaanko joku maassa? Kuulen. Heko vaikuttaa keskellä kylää vihollisen jalkaväkeen, eli tien vasemmalla puolella jalkaväkeen heti kylän jälkeen vielä ylös. Selvä.
ammukset loppu. Käydään hakelisen. Jää hekolla ammukset loppu. Kylän jälkeen tien vasemmalla puolella vihollisen jalkaväkeä vai? Kyllä, muutamia ryömi siellä vielä KE keskellä. User left your channel. User joined your channel. Ui, nyt lähtis mulki. Joo, mä olin jo kontrolleja ottamassa tässä. Heiko, kuule. Entäs toi seuraava kaupunkisto meni näyttää? Just siirrytään se ja miettää sen kattaa sitä. Tero. Joo, vievitistä on sen sääri isommaksi, niin heti tätkö sä kohdasta. Ei pidä koske siihen. Jaa, siellä on seuraavassa kaupungissa on kabit. Otan seistä. Oikealla puolella ainakin kaksi T-vaunua. Sitten 80 ja 90. Vasemmalla puolella ainakin yksi P-maari näkyvissä. Pystykö tästä? Pystyn, joo. Siellä on seuraavassa kylässä hekosi ilmoittaa ainakin näkyvissä vasemmalla puolella yksi pemaria jalkaväkeä ja kylän etulaidassa oikealla puolella teistä katsottuna rakennusten takana kaksi T-vaunua 80-vuotiaita ehkä. Selvä. Kannit panssaroituille pois. Töihin vain. Ja raakasti oikealla näkyy olevan silka ja kaksi vaunua siellä pellolla hiekkatien varrella. Saattaa näkyäkin teille. Joo, ilmoittaa. Meillä on kaksi HEAT-ammusta ja täyssatsi ARMA3 GoM:ia. Käännätkö vähän oikein? Siinä on oikein. About kaikki meidän panssarin läpäsemä. Hyvä, kiitos. Sitten meillä on tietysti HE-frakkia, mut... Joo, heppä vois ottaa ne panssaroidut ehkä sitä pois. Vaikuttaa parhaillaan. Ja silka palaa silka, palavan silkan läheisyydessä, jos lähtee sammuttiin. On kaksi vauvaa. Selvä. Teräs noin vauvaa. Kymppi, PDN. PTR liikkeelle. Selvä. Perkele, just oltin kättä palaa, kun sä ampua, niin silloin sä rajoit. PTR:ssä ei ollut ottikkaa näissä asseissa zoomia. RHS on ehkä se varo. Käännätkö vasemmalle hieman? Kiitos. Kuitti bonusoi. Aina kun menee niin paljon vihreä noihin yksittäiseen vaunuun, kun ei suosta kuollut. On musta pemaria. Se palaa heti. Toinen pemari tuolla pellolla.
käännätkö hieman vasemmalta? Hyvä. Ei kukaan tiedä, saako tätä T-vaunujen autoloaderia laitettu sellaiseen tilaan, että se niinku edes sitten joka laukauksen jälkeen pysähtyisi odottaa, että mitä ladataan. Mikäli on ymmärtänyt oikein, sun pitää ennen kuin ammut, niin valita se seuraava ammu siellä. Aivan, toi tosi nopeasti lennosta. Eli siis ennen kuin oot ampunut, se niin. Tuntuu siltä, että se ei reagoi mihinkään, mutta kyllä se lataa sen, mikä sä oot valittu sieltä. Niin, tiedän jo. Se niin, että tutkassa äärivasemmalla tuolla kauempana niin näkyisi niin edelleen äijää ja... En tiedä vasemmasta kaikki pitäisi olla suoraan edessä, minun näkökulmasta. No tuolla mä näen nyt silkat pellolla ja kaksi teemaa. Etäisyys on joku, katsotaan mitä se on. 3.2 ammun silkka. Hajos. Kaksi catchfishia. On noita vaunuja. Molempiin yhden. Varmaan hyvä periaate on puoli yksi puikko per vaunu ja sitten katsoa jälkeenpäin. Miten kävi? Et näyttäis, että jos ampuu vähän tuonne persepuolelle tuota T-vaunua, niin se poksahtaa hetken päästä. Yritä tehdä sen. Ainakin tuota moottori. Ne oli siinä kylään. Voisi tietysti vaikuttaa vielä sitten tuolla tykillä. Joo. Kymppi, PDR. Joku liikkuista. Teidän sijain. Sen kaupu. Käännä pois. Siinä tuli ainakin paskaa niskaan niille. Se, että oliko se mitään hyötyä, niin jäi arvaukseksi. Näin joku liikkuva ajoneuvoja ainakin siihen samaan korttelin tuli. Joo, siinä oli itse asiassa kaksi pemaria, josta toinen ajoi siihen se liikkuva, mikä sä näit, niin ajoi siihen sen toisen perään. En tiedä, että... Saatiin kuin mitään hyödyllistä aikaiseksi siellä. Vielä toinen liikkuu. Kymppi PTR. Me ollaan nyt tässä kylän reunassa. Pidän hidastaa. Joo. Okei, okay, paikka. Riestel. Eteenpäin seuraavaan kylän. Käännä vähän oikealle. Joo, me jatketaan eteenpäin. Riittää. Kyllä riittää, hyvä. Huomio, jalkaväki ja vaunut maassa. Teillä tulee vasemmalta kylän keskellä PMA-ari teitä kohti. Yritetään vaikuttaa ja pysäyttää, mutta ei tähän oikein pysähtyä.
pelkkä tykkillä kolejalle. Korjaan heko. Nyt on vissiin tiedä. Tulee nyt tietä pitkin teidän nord-puolelle suoraan se emari. Pääajoneuvo pysähtynyt vihollista lähellä tuotaan. Me ei osu. Katvees, näin. Nyt se näkyy tässä. Tästä on taas varmaan hyvän pohjan jatkuvan sarjan tulee siihen. Mahdollisimman paljon vähän muksia kohteessa. No kun ne ei osu, se siinä onkin. Iso osa niistä ei osu, ei kai avaun osu. Exit. Jos ampuu tällä lailla lyhyitä sarjoja, niin se pysyy tarkkana. Joo. Ei vittu, antuu pointit. Käydään vielä lisää ohjuksia, jos tää tekee liitoon. Oota, mä pistän vielä tuohon, joka keräsi jalkaväkeen. Sillä on kaksi pemaria tai... RTP. Ja Hekolta tieto myös, että oletettavasti yksi pemari tien vasemmalla puolella kylässä vielä ehjänä. Tero. Sekä runsaasti jalkaväki. Siellähän on vaunu tuolla. Oleskelee pellolla. Ajan tuonne kylään nyt. Muitten takana katveessa ootana. Hieman vasemmalla. Liikkaa jo. Usein vielä oikein. Ihan ilmeisesti. Hyvä. Ei se kääntynytkään niin paremmin.
Se olisi niinku ihan siinä, ihan viittavaille, ettei anna mulle sitä rastia. Käännä ihan pikkasen oikealle vielä. Vielä. Siihen tuli jo pemarki. Vielä, no nyt. Kato Teuma. Omat on tosiaan keskellä kylää, että... Ne saako tankista? Vaikuttaako Heko siihen PMP? Kyllä. Heko vaikuttaa tankkiin, joka on kiertämässä teidän sivussa. Nyt on PMP. Perkele vielä kielossa. Ei nyt se puksa. Vähän tykkii, hoe. Täällä on makee maassa. Koukkasivat selkää, saadaan paikattua. Hyökkäys on tällä hetkellä pysähtynyt tähän. Kyllä. Se nyt. Käännäkö oikein? Korjaa vasemmin. Ei, oikealle juurikin. No niin. Hän jotenkin kattoo väärin tuota pykälää. Kyllä ei havaintoa ehjistä kohteista. Vaihdetaanko kuvakulmaa? Joo, ei varmaan haittais. Jos koettais jotenkin silleen ottaa, että näkis noitten poikittaiskapuja työtäisesti. Tarkistan symmetrisesti järjestyksessä nuo karut. Jalkaväkeä tuolla southeast puolella. RPG jätkä perkelee se alta. Vasemmalle käännä. Korjaan juuri oikealla. No niin, ei mitään.
perkele, kun tuo pykälä näyttää niin tiekki tonne oikealle, niin sitä ajattelen, että pitäis kääntyä vasemmalle sitten vasta. Se onkin just toisinpäin. Joo. Tuo mihin ammuin, niin siitä vähän vasemmalle pellon yläkulmaa voisi laittaa vaikka rakettiakin, jos haluaa. Siinä on useampi JV-jäkkä tuonne. Nevermind, ne kuoli tohon yhteen lakkaan. Eiku on siinä tuo yksi vielä hengissä. Tulee tässä harvemmin. Joo. Ei siellä enää muuta kuin sitten siihen JV-satille. Eko on kuulla kuin kymppi. Joo, se on kevasteeksi ylhäpäs. Joo. Siellä on yksittäisiä JV-sotilaita. Siirrytäänkö seuraavaan kylään? Otetaan vielä varalta noita, mitä mä tossa näen, niin pois. Sinne sattuu RPG-omaista. Ja niitä itse asiassa ei tarvitse omistaa edes. PKM AI, niin nehän ottaa RPG jostain maasta, jos ottaa lisäksi. No. Joo, mun mielestä voi ottaa seuraavaksi. Mites se nyt tulee, onko se, se on suoraan Eastissä? Suoraan edes. Joo, siellä onkin sitten... Pistetään catch a fishit menemään ja lähdetään takia hakemaan. Kyppi, PTR. PTR ja JV hitaasti liikkeellä iisti. Seuraa. Kymppi, Heko. Seuraavassa kylässä todella runsaasti pemaareita ainakin. Heko alkaa tiputtelemaan niitä. Selvä. Pemaareita ja jalkaväkeä. Sitten kun puhut laittanut, mä pujataan raketit sinne eikä hakeni. Joo. Pistän yhden per pemari. Kappas, me pystyn R-kirjaimella valkkaamaan näitä kohteita tuossa sensorilla. Heppo tarkoittaa suptonia vai? Tuossa äsken kyppi. Tarkoitatteko suttonia? Oikein. Käännytkö hieman vasemmat? Kiitos. Oikean laitimainen kohteista on ollut T-vaunoja ja vissiin kaikki muut BMW-kakkasia. Oh,
Vähän nää hudilla nyt on kohteen, mikä mä valkan tässä. Joo, tossa on kaksi T-vaunua, mutta tossa pöpeilikössä piilossa. Käännätkö oikealle? Kiitos. Se oli siinä. Oletko ystävä käytetty vai? Kyllä. Heko, kuuleko kymppi? Siellä äärioikealla siitä kylästä ne savupatsat, mitä siellä näkyy, niin toisen savupatsan luona siellä on ainakin yksi ehjänä oleva T-vaunu. Selvä. Ei tällä vaunulla kauhean vauhdilla mennä. Tää on nyt semmonen grande finaale, että otan tosta, pistän kaikki puikot menemään ja viimeisellä puikolla on se kuorma-auto, joka meidän pitäis ties. Heko, PTR. Heko, kuule. Mikä on tuon kylän tilanne nyt tällä hetkellä? Jokin ajoneuvo liikkuu siellä parhaillaan. Me ollaan etenemässä vissiin siihen kylään. Nyt sisällä. Joo, sieltä kylän tuota, oikealta puolelta southeast suunnasta teihin nähdään on lähestymässä kaksi T-vaunua siinä päätiellä. Päätiellä kaksi T-vaunua, saatteko tuhottua? Hetken päästä avatte ja ees. Jees, otetaan vaunu seis. Vaunu seis, tiellä kaksi PT-vaunua. Perkele vajaaksi. Hyppäskö sitä silti ukot pihalle? PT... Heko, PTR. Heko, kuule. Ilmoittakaa sitten, kun voidaan edetä. Kuitti ilmoittaa. Siitäkin tuli ukko pihalle. Nää palaakin. Molemmat panssarivaunut pysäytetty, mutta siinä on runsaasti JP:tä ympärillä. Kuulostaa raketti-iskupaikka. Kyllä, minun tota, noihin juoviin. Olettaa, että menee joo, sinne just. Siitä hieman oikealle ja vasemmalle. Sehän menee itekseen oikealle ja vasemmalle. Ui ui, ku levis pahasti. No ei se mitään, kyllä se tappoi. Täydellistä. Hyvä. Jalkaväki apatirralla eliminoitu. Siitä eteenpäin liikkuva aina voi 20. Ei visuaali.
Kello 12 etäisyys 2.5 km, reilu 3. Ajoneuvo liikkumassa vasemmalla. User joined your channel. Vaunu vasemmalla puolella on C-vaunu. Selvä. En tiedä varmaks A tuolla näkyy. Kauempana panssarivaunu taas. Helo. Eikö kuule? Ei ole taas ne etuvasemman T-vaunuja. User left your channel. Kuulitte. Mitäs vaunuja katsoa? Ihan varma, että onko se siis toi kylä, mikä on tuossa eessä, niin siinähän on keskenään tuskin. Joo. Siitä vasemmalla on jalkaväkeä tuossa pellolla. Ja sitten siellä on T-vaunu ja kyllä on tosi kaukana. Mä oon just äsken yhden semmoista. Yks bemaari on tuolla vielä kauan. User joined your channel. Käännä hieman oikein. Oikein. Niin, mä arvasin. No niin. Nyt vasemmalle. Pistetään toinen vielä tuohon panssarilla. Jäi oikealle ja jäi laserissa. Saattaa se silti osu. Tuossa sillalla on nyt jalkaväki. Vähän tykki. Auton raketilla. Kontaktissa. Täällä on yksi T90 meidän vasemmalla puolella. Tää on tuhottu. Ja meidän vasemmalla puolella on myös yksi PTR. PMP. Merkataan meidän asema savulla. Huitti, se helpottais kyllä tässä vaiheessa. User left your channel. Mulla pelolla olet kohteen, mikä on suoraan edessä. Niin mennyt tuotteen. No. User joined your channel. Ah, tuosta toisesta en tiedä. Ammutaan siihen. Ammutaan siihen kaiken varalta. Vaikutitte vissiin siihen vaunuun nyt. Kyllä. Joo, oletus oli kyllä, että kyseinen vaunu olisi ollut tuhottu jo. Mutta siitä ainakin miehistö on poistu kyvistä. Nyt se on. Joo, nyt se on tuhottu. Ja sen pellolla oleva PMP on kans disabloitus. Joo, kyllä. Pitäis olla
palannut jo aikaa sitten hengiltä miehistä siellä? Se ajoi vasta vähän aikaa sitten, me ammuttiin sillä AP:lla, niin se lopetti venemisen. Sitten me ei varmaan nähä sitä pimaariamista. Joo, se oli se T90 takana vasemmalla. Ne onkin tossa paljon meitä lähempänä kuin ne on ollut. Ne ei tule kylän keskustassa, vaan on tässä laidassa, ihan tuossa edessä. Entä ne muut vaan siellä pellolla, tai onko ne tuhottajia kanssa? On. Siitä yhdestä vaunusta on luukut auki. Siitä vasemmalla, siis se palava vaunu mikä on siinä, niin siitä tänne päin, niin siitä on luukut auki ja äijät pihalla. Siitä vasemmalle palaa savua kevyesti, siitä oikealle, niin se on palannut jo ihan karrelle asti. Noi väittää, okay, että jompikumpi niistä se palava tai jo palannut, olisi liikkuva äsken. Mielestä nappula on tullut jo aikaa sen. On olla väärässä. Joo, onko katsottu vähän pitemmälle. Nyt pitäisi olla kello 12 pellolla, niin joku äsken liikkuna ainoa. 2 kilometriä tasa. Joo, liikkuu edelleen pemari. Siinä on äijän kyyvissä. Tulee ylläriin. Perhana meni ohi. Ja taas ohi. Nyt alkaa jo ärsyttää. Kanuna. Taas osu. Heko, Peter. Hei. Peter löysi itsensä kartalta, niin se vähän helpompi antaa tarkempia ohjeita. Kyllä. Kuulette tietä pitkin. Kyllä mielestä. Jees. Tästä onkin helpompi sitten antaa suoraa ohjetta, jos te näette meitä. Pitäis kyllä olla enää mitään hengissä. Jos sieltä löytyy jotain kohteita, ne on todennäköisesti kaikki tien vasemmalla puolella, jos niitä on ollenkaan. Jees, Paulu tähystää sitten vähän enemmän vasemmalla. Haetaan vielä purkkoja. En tiedä, ei kai niitä tarvitse. Mennään vaikka viiseliksi tuonne jos ei muuta. Ootan vielä, ammutaan tota äskeistä känä just siihen. Siihen vielä jalkaväki kiipeä. Kimmä tässä tehtävä edessä. Joo, olisi pitänyt tehdä joku semmonen niinku, että se poistaa noita tuhoutuneita ajoneuvoja ja miehiä. Se on se. Olisi pitänyt tehdä se, mikä se on, garbage collectori. Joo.
Niin kuin omaa joukollakin. Tää antaa palaa vaan tällä pohjaa siinä oman allekirjoitteen päässä. Ei mitään päässä. User joined your channel. User joined your channel.